Moro kaikille. Tuota noin, saman tien tähän videon alkuun pientä info- ja tiedotusasiaa siitä, että mä sain sen tatuointiajan. Ja mä olen menossa lauantaina tatuoijalle. Menen istumaan valttiin varmaan 7 tunniksi tatuoijan penkkiin. Ja tota noin, mulla olisi tarkoitus sieltä kuvata videota nyt viikonlopuksi teille tänne. Niin jos sulla on jotain kysymyksiä tai muuta vastaavaa, mitään tatuointiin liittyvää tai jotain, jos sä haluat kertoa tai haluaisit itse kysyä tatuojalta jotain, jos on vaikka alaikäinen tai muuta, sä pääs saa mahdollisuutta tai ihan mitä tahansa, niin tota noin, laittakaa ne kysymykset tähän kommenttikenttään alas nytten tässä näin, vaikka kesken video, jos te haluatte. Se vaan, mikä teille tulee mieleen, niin me saadaan jotain matskua tota noin, sinne tatuointiliikkeeseen kanssa. Mä kuvaan siitä tosiaan luultavasti semmosen pienen vlogi-musavideo tyyppisen kuvan tai videon, jonka mä sitten uppaan nyt ja yritän editoida viikonlopun aikana. Ja niihin tatuointiin palaten tosiaan mulle tulee molempiin käsivarsiin tähän näin, taikka tähän päälle, tuohon runkuliasten päälle, niin mietitään, että kumpi näyttää sitten paremmalta. Katsotaan se lauantaina, mutta siihen tulee sitten mulle ne uudet tatuoinnit. Ja ne tulee olemaan ne siivet, mistä mä puhuin. Se nyt siitä, se piti kertoa pois alta heti, että mä muistan sanoa sen tässä videon aikana. Ja mutta palataan nyt tämän videon aiheeseen, eli questions and answers by you to me and me to you. Eli mä kysyin teille Twitterissä ja Facebookissa, että heittäkää mulle kyssäreitä, mä vastaan niihin mahdollisimman hyvin tässä videossa. Ja me annetaan paukkuu saman tien ensimmäisellä kysymyksellä. Eero Vuorio, missä pleikkari? Mä myin sen pois, koska mulla ei ollut aikaa pelata sillä oikeesti ollenkaan. Mä yritin keksiä sillä aikaa, mä pelasin Destiny jonkun aikaa. Mut sitten tää striimaushomma ja kaikki muu tuli niinku silleen räjähti taas kasvoille, niin mä olin silleen, että fuck it, mä en kerkeä tähän. Mulla on rahamenoa muuallekin, niin mä laitoin sen myyntiin eteenpäin ja jatkoin elämää. En luultavasti hammaa enää konsoliin, koska se ei vaan toi. Viikkari CSGO, koetko, että Suomen kaltaisessa skenessä olisi mahdolliseen full-time striimaukseen? Mahdollisuus full-time striimaukseen? Mun mielestä sitä tekee jo jotkut. Sinne tekee paljon muutakin sivuduunia, eli Edspeaks, Laippavika ja muuta, ne tekee paljon sivuduunia kanssa siinä samassa. Mut joo, miksi ei? Jos suomalainen saa YouTubesta 120 000 seuraajaa, niin, tai skorjaan, anteeksi my bad, 200 000, 300 000 seuraajaa, niin miksei Twitchissäkin saisi oikeasti niinku, kun sä et periaatteessa tarvitse kun vaatimuksiltaan, että sä oot partneri Twitchin kanssa, että sä tienaat sillä, jos sua tilataan. Ja aboutti, no jos sä jostain repäset 500 000 subia, niin kyllä sä elätät itses niille. Dubu Jere, mitä mieltä Suomen talvesta ja kovista pakkasista? Mä oon hyvin yllättynyt siihen, että mä edes ihmettelen, minkä takia mä oikeesti rakastan kesää niin paljon. Mä en ymmärrä, minkä takia mä oikeesti edes kesällä valittasin mistään keleistä, koska heti kun paukku 30 asteen miinuspakkaset, niin mä oikeesti pieri lumihuutaleita ja mä vihaan. Ei, mä en tykkää yhtään. En yhtään. Lauhea talvi olisi ihan jees, mutta mä en tykkää pakkasesta. Mä en tykkää kylmästä, se ei ole mukava tunne. Jotkut ehkä tykkää, mutta en minä, en ollenkaan. Hyvin helvetti. Ville kysyy, oliko miten vaikea päästä verkkokaupalle töihin ja miksi lopetin vapettamisen? Ensinnäkin, mä en ole lopettanut vapettamista, älkää sitä. Vain se, että mulla tupakointi on jatkunut, niin ei tarkoita sitä, että voisin vapettamista lopettanut täysin. Mulla vape löytyy vielä tuosta, mutta mulla on nesteessä ollut nyt ongelmia. Mä en ole yksinkertaisesti, mä oon ollut niin laiska, että mä en jaksanut tilata niitä. Siinä on reippaasti isompi vaiva. Sanotaanko, että vaiva ja mun motivaatiosuhde ei tuu kohilleen. Niin, että mä oikeesti jaksaisin alkaa tilaamaan niitä nesteitä kunnolla tai tekee niitä itse tai muut vastaavaa. Niin sen takia se on jäänyt vähän vaikea. Se on helpompi vaan mennä tonne R:lle, ostaa se askireja kiinni, ja se on siinä. Ja tohon, että oliko miten vaikea päästä verkkokauppaan, niin siis
eihän se niinku ole siitä kiinni, että kuinka hankala olisi päästä, vaan se, että sä saat sen tilaisuuden. Mä en tiedä, oliko se pikkasen jopa tuurista kiinni, että mä sain sen tilaisuuden, mä pääsin työhaastatteluun. Mä myin itteni siellä haastattelussa ja mulle soitettiin samana päivänä, että hei, onnistuuko aloittaa tänään tänä päivänä? Simplestä. Tuleeko 2016 olemaan parempi vuosi kuin 2015 omalta kannaltasi? You never know. Tarkoitus olisi aina vaan, siis eihän tässä pääse muualle, no kyllä tässä tällaiskin pääsee, mutta siis tarkoitus olisi aina, että mä en päästäisi niinku mun näitä harrastuksia ja muita pysähtymään missään vaiheessa tai niinku jäätymään paikalle. Vaan nimenomaan jos alkaa näyttää siltä, että menee liian tasaiseen, niin sitten vaan lisää puuta takkaa ja uudet liekit aluille ja takas uuteen nousu. Ja niin se on paljon nyt oikeastaan 2016 striimauksen kannalta, se on ainakin se on räjähtänyt ja se on ollut aivan huikeet. Mä dikkaan. Se kaikki johtuu kiitos teistä, jotka siellä Twitchissä ja muualla mestolla on mun kanssa siellä. Mahtava, mahtava. Teis kysyy, missä maassa asuisit mieluiten? Mä en uskalla enää sanoa. Sanotaanko näin, että mä oon aina toivonut asuvani tuolla Jenkeissä, mut mitä fiksummaksi ja vanhemmaksi mä oon kasvanut, niin se on karissut hyvin paljon siitä sen jälkeen. Sanotaanko näin, että mä haluaisin elää mun nuoruusvuodet Jenkeissä, mutta se mitä siellä niinku tapahtuu sen jälkeen, kun sä täytät sen 25 ja vastuu ja velvollisuudet alkaa, niin se voi Jenkeissä se olla vähän uuvuttavaa ja ehkä pikkasen raskaampaa kuin jossain Suomessa. Se kaikki, se on vähän vaikeampi tulla toimeen ja en tiedä, jotenkin ei enää houkuta se, että se villi ja vapaa meininki, mitä siellä voisi olla nuorena, niin houkutti mua aikoinaan. Mutta en mä nykyään enää osaa sanoa, että mikä oikeasti olisi se paras maa. Ehkä, jos mä jossain vaiheessa rupean matkustelemaan, niin mä saan vastata tuohon vähän paremmin. Mutta ainut niin kuin tälläkin hetkellä niin kuin vaatimus, mikä olisi multa, että mä asuisin toisessa maassa, mikä olisi mielekkäämpi maa kuin Suomi, niin riittää vaan, että se on lämmin paikka. Se, että siellä oikeasti ei ole vittu lunta ja pakkasta ja muuta. No mun ainut vaatimukset siihen. Eemeli kysyy, mikä on mun lempiruoka. Ja edelleen, mä oon vastannut, tää on outoa, koska tää ei oo muuttunut pitkiin aikoihin. Mun lempiruoka edelleen on risotto. Mä en muista, milloin viimeksi mä oon syönyt risottoa, vaikka se on niin helppo tehdä, mutta risotto ja sitten sinne kananmuna, tai siis joku omeletti, paistettu kananmuna niin kuin muussattuna vielä sinne sekaan sille, että se saa vähän vielä lisämaustat siihen, niin kyllä se on. Edelleen helppoja suosikkeja. Mä en laske silleen, että jos joku sanoo lempiruoka. Kyllähän mä, niin mun mielestä niin semmonen kotiruoasta kysytään. Jos joku kysyy sun lempiruoka, niin se on joku perus. Kaikkihan nyt tykkää vittu jostain justiin gurmea lehtipihveistä ja muista vastaista tuommoista. Ne kaikki, mutta siis kyllä te tietysti mitä mä tarkoitan, että aina saa jotain parempaa. Mutta ei semmoista, mitä periaatteessa voisi syödä melkein koko ajan. Kyllä te tietysti. Oikeesti niin outoa, kun mä en vähän aikaa tehnyt kuvaa. Tää on niin outoa, niin awkward. Mut hei, mä puhun kameralle pitkästä aikaa, tää on positiivista. Emil kysyy, miksi jouduin laitokseen? Suluissa usein kyllä kysytti ja varmaan striimissä vastattu. No siis, pääosissa minkä takia mä aikoinaan jouduin laitokseen oli se, että mä en vaan lopettanut sitä, mitä mä tein. Eli mä koko ajan näpistelin, koko ajan lintsasin, koko ajan tein kaikkea muuta, mitä ei saanut tehdä. Niin mä sen takia menin siihen pisteeseen, että äiti ei oikeasti edes, ei kyennyt oikeasti niin kahden muun. Mulla on kaksi veljeä, niin niidenkin perävejä kattoja, ja sitten kun mä koko ajan hölmöilin, niin se meni siihen pisteeseen, että ei enää, nyt piti laittaa niin kuin hommalle stoppia. Sen jälkeen huostaanotto. Eli tosiaan mua ei siis ole noudettu huostaan, vaan toisinpäin mennyt. On musta varmasti tehty sosiaali-ilmoituksia ihan helvetisti, mutta ei niinku... Mä ite vähän niinku kusin sen homman. Ihan täysin silloin pentun 7-vuotiaana. Minkä ikäisenä joit ensimmäisen kertaa alkoholia?
että olin humalassa. Jeez. Olisiko ollut 998 tai 99? Ja mä muistan lehtiroskiksen ja mä muistan lonkerot. Ja mä muistan, että niitä ei tarvinnut montaa. Elikkä mä olin silloin aikoinaan, se oli justi, mä muistan just, että oliko mulla edes siinä mun velikin mukana. Mut vähän niinku silleen, että oltiin jostain saatu joku kaverin jääkaapilta oltiin otettu. Tai ne oli kaveri niinku tiesti jotenkin, että se kaveri vanhempien jääkaapilta oltiin otettu muutamat, tai aika paljonkin. Ja menty sitten lehtiroskikseen. Siellä on mukavan lämmintä ja hiljaista ja omassa rauhassa juotu siellä sitten lonkeroa. Ja tämä reissu päätyi vatsahuhteluun tuolta Helsingin rautatieasemalta poliisin saatossa. Eikä siis nyt ei todellakaan kannata ottaa, vaikka mä sanon sen näin, että mä olisin mitenkään ylpeä siitä teosta. Älkää todellakaan, älkää aloittako alkoholia käyttöä niin nuorena, se vaan. En mä tiedä, onko siitä haittaa, on siitä varmasti jotain haittavaikutuksia. Mutta ei, äläkään. Ei, se ei kannata. Mennään hammasarjan mulla, valkosini. Lähetäks Bissell? Siis... nytkö? Moro! Paljon nousee penkistä. Ai, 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 ai. 75 kiloa. Rasmus kysyy, silloin kun olin gangsta, mikä oli pahin tekosi, mitä teit? Oh, fuck. En mä ollut koskaan mikään gangsta, todellakaan. Ei siis gangsta, ei. Herranen aika. Gangsta, rikollinen, en mä mikään gangsta ollut koskaan. Höpö. Mä olin vaan hyvä varas. Hyvä varas ja sitten varkauksien puolesta sitten kaveriporukka kun vaihteli aika paljon ja sitten siellä enemmän niinku sitten väkivaltaisuus ja tommonen tuli niinku kaveriporukan kautta, että niinku aina eksy semmosia tilanteisia sitten niitten kanssa, että aina joutui tappeleen tai muut vastaavaa tai just pölliin niitä autoja tai muuta, että ei niinku en mä missään vaiheessa ei se ollut mitään gangsta-meininkiä. Se oli niinku jotain ihan vitun se oli vandalismia enimmäkseen. Se ei ollut gangsta. Ei todellakaan. Gangsta on siellä jenkeissä, jotka taistelee vittu siitä, että ne pysyy hengissä kadulla. Ja vittu diilaa sen takia vaan, että saa ruokittua niiden perheen. Mutta ei emo gangsta ole. Pahin asia, mitä mä siis henkilökohtaisesti mielestä olen oikeasti koskaan tehnyt, on että mä on ollut epäkunnioittava äiti kohtaan silloin pentu. Mä en ole osannut arvostaa sitä silloin aikoinaan. Ja se on mun mielestä pahin teko, mitä mä oon koskaan niin kuin mun sekoilujen aikana tehnyt. Ei mikään niin kuin näpistely tai tämmönen tai murtautumista tai muuta. Ei ne ole mitään verrattuna siihen, että sä niin kuin omaa perhettä et kunniat. But anyways, tässä oli nyt aika moneen kysymykseen vastaus, ettei tule liian pitkä video. Varmasti näitä kuva-videotkin tehdään myöhemmin lisää. Mutta muistakaa nytten, jos te haluatte teidän kysymyksen kysyttävän siltä tatuoijalta, minne mä nyt olen menossa. Kyseinen tatuointipaikkahan on siis Tattoo Nation Oulu. Tunnen sen entisen omistajan kanssa pitkät taustalta. Se on tehnyt mulle oikeastaan niin kuin ensimmäisen tatuoin ikinä tää. Niin, mikä on peitetty. Ja mä aion tehdä sieltä tosiaan videon. Mä kysyn sieltä kysymyksiä. Teen vähän semmoista speedrunia, että näette miten tatuointi niinku rakentuu. Ja sen jälkeen mä editoin sen nyt tossa viikonlopun aikana. Ja sit mulla on uutta täppiä ja mun tatuointikuume toivottavasti paranee. En tiedä paraneeko, mutta katsotaan. Nextiin video. Muistakaa laittaa kommentti tuohon alas, mitä te haluatte. Morjens.